No niin, tervetuloa. Taas on meidän kirjailijahaastattelun aika. Mä oon Anita Salo, mä oon henkinen valmentaja, terveyshyvinvointivalmentaja muun muassa. Pidän täällä meillä näitä haastatteluja. Ja tänään meillä on vieraana Sinikka Kojamo. Tervetuloa. Moi ja kiva, kun pääsin tänne. Joo, tosi ihanaa nähdä taas ja haastattelun merkeissä. Voitaisiin lähteä taas siitä liikkeelle, jos kerrot hiukan meille itsestäsi, ketä ei vielä sinua tunne, että ketä oot, missä olet ja sellaista. Joo, eli olen Sinikka Kojama, helsinkiläinen kirjailija ja kirjoitan nuorille ja nuorille aikuisille spefikirjoja, eli spekulatiivista fiktiota. Joo, kiitos. Ja tosiaan on ihan just ilmestymässä tämä uunituore kirja tulossa, joka ketun jälkeä seuraa, niin mistä tämä kirja kertoo tarkemmin ja millaisia aiheita siinä käsitellään? No nyt tulee ehkä vähän pidempi selostus tosiaan, joka ketun jälkeen seuraa, niin se on tämmöinen itsenäinen jatko-osa tälle mun esikoiskirjalle, joka Kurjenlaulua kuuntelee. Ja tämä kirja on tosiaan sekoitus fantasiaa, maagista realismia ja historiallista draamaa. Ja siinä on taas tuttuun tapaan kaksi tarinaa, eli tämä toinen tarina sijoittuu nykyajan Suomeen ja toinen sitten muinaiseen Japaniin. Kirja kertoo tällaisesta 18 vuotta täyttäneestä nenestä, jolla on vähän haasteita elämässä. Hän kärsii unettomuudesta ja toisaalta myös painajaisista ja koulunkäyntikään ei suju kovin hyvin. Ja sitten tämmöinen väsymys ja paha olo alkaa sitten purkautua ikävällä tavalla, kun nene alkaa kiusata luokkakaveriaan Emmaa. Ja tosiaan sitten tällä nenen elämässä alkaa tapahtua kaikkea muutakin kummaa. Tässä sitten erinäiset sattumat niin kuin johtaa siihen, että nene päätyy lukkojen taakse tänne tällaiseen niin kuin maanalaiseen käytävään, joka kulkee siellä koulun alla. Ainoa tie sieltä käytävistä ulos on kulkea siis näiden käytävien läpi. Ja sitten nämä käytävät johtaa sellaiseen hyvin outoon satumaiseen metsään, jossa nene kohtaa sitten tämmöisen valkoisen ketun. Ja mulla on tuossa takana näkyy toi maalaus. Se on nyt peilikuvana, mutta se on siinä, myöskin siinä kirjan kannessa, niin siinä näkyy tosiaan nene ja kettu. Ja tosiaan sitten siitä alkaa seikkailu, joka vie lukijan sitten tänne muinaiseen Japaniin. Ja siellä sitten tämmöinen nuori hikary yrittää selviytyä haastavissa olosuhteissa. Siellä on tällainen kolme klaania, jotka on huonoissa väleissä keskenään, ja sitten nämä kiistat johtaa lopulta niin kuin nämä klaanit sodan partaalle, ja sitten Hikari tietysti yrittää siellä selviytyä parhaan kykynsä mukaan, ja hän joutuu sitten tällaisen julman hovimiehen palvelukseen, ja sitten hän joutuu myös vähän selvittelemään sitä omaa menneisyyttään, joka tuntuu liittyvän jotenkin tähän klaanien välisiin taisteluihin. Ja tosiaan niin, tässä on teemoina identiteetti ja varsinkin niin kuin sen oman identiteetin kadottaminen. Sen lisäksi on koulukiusaaminen kiusaajan näkökulmasta. Ja kiusaaminenhan on sellainen teema, jota niin kuin on käsitelty aika paljon nuorten kirjoissa, mutta että se näkökulma on yleensä ollut niin kuin kiusatun näkökulma. Ja mä en ole juurikaan lukenut kirjaa, missä olisi ollut niin kuin kiusaajan näkökulmasta se kirjoitettu se kirja. Ja mulla itselläni on niin kuin sellainen tausta, että mua on kiusattu peruskoulussa, mutta mä halusin silti niin kuin valita tämän kiusaajan näkökulman, koska mä tavallaan halusin haastaa itseni näkemään asiat niin kuin toisesta näkökulmasta. Ja kun mä lähdin kirjoittamaan tätä tarinaa, niin mä alkuun ajattelin, että alankohan mä inhota mun päähenkilöä, että mutta siinä itse asiassa kävi vähän toisin, että Nenestä tuli mulle tosi rakas hahmo ja mä jotenkin samaistuin häneen niin kuin hyvin paljon ja se oli jotenkin niin kuin tosi yllättävää ja toisaalta hyvä asia, koska tämä kirja on kirjoitettu minä-muodossa ja se idea on just se, että lukija pääsisi tavallaan sen Nenen kautta kurkistaa sinne.